Mitä nyt tapahtuu? No, mun päivä eka askar piti olla, kello on nyt 12 yli 5. Mun eka askar, siis mä ajattelin, että tänään olisi, että mä olisin korjannut sun maastopyörän, jolla mä oon ajanut työmatkaa viimeiset ajat. Sehän ei ole kovin hyvässä kunnossa sun pyörä, oot sä tietoinen siitä? En. Sit on yksi pinna poikki, ketjut tippuu jatkuvasti, sit toi keula vuotaa öljyä, mut Markku sanoi, että kannattaa vaan ajaa siihen asti, kun se toimii yhtään. Ja sit mä ajattelin, että me mennään niinku, mä en tiedä nyt sit, että tapahtuuko se, mut että mä ajattelin, että me mennään maastopyöräillen sinne uimaan. Mut sä ehdotit, että me mennään autoon. Niin sit mä ajattelin, että jos mä korjaan ton pyörän, että me sit oltais niinku pyöräilty, koska hän kävi teille maastopyöräilleen. Niin. Mut millä sä ajoit? No sun pässilällä. Ja mitä sun käsille kävi? Molemmis rakot. Se on mä en tiedä, johtuuko se siitä, että se on niin leveä se tanko vai oliko se niin jännittävää se ajaminen. Mut siis näin mä ajattelin, että mä korjaan ton pyörän, mut sit me voidaan myös lähteä sinne uimaan nyt autolla. No katsotaan, mitäs käy. Saat se lähikuvaa tänne. Niinku tänne. Minne sinne? Tänne. Mut siis tää vuotaa tää. Oot sä rikkonut se? En. Mut sit katoppa tätä. Etukumi vuotaa, mutta sillä voi ajaa. Sittenhän sulla oli, muistatko kun me vaihdettiin tää ratas? En. Kun sä ajoit täällä ehkä talvella jotain arkia jotain muuta. No se oli joku vuosi 2018. Mutta anyway, tässä oli, niinku, tässä oli 30 hampainen eturatas, semmonen narrow wide ratas, joka pitää sen ketjun paremmin paikallaan, mutta koska sä oot semmonen rautareisi, niin nyt tässä on 3/6 etuleipä, että pääsee kopaa. Ja sitten tässä ei ole kytkimellistä takavaihtajaa. Mullahan olisi ollut niin takavaihtajan raatojakin, mitä olisi voinut käyttää tähän. Ja mun mielestä taisi olla se sun vanha eturatas. Mutta ne meni siinä mun muuttomyynnissä. Nyt sit laitetaan toi uusi eturatas tähän, niin sit sun ketjut varmaan pysyy taas paikallaan. Ja sit korjataan tuolla. Hyvät tämmöset ditch switch -vanteet. Modernit, leveet ja varmasti kevyet. Ja kello. Mikä? Niin, mä ajattelin, että sä tarkoitit suuntoa. Mä tiedän, oot sä ihan pimeydessä tässä. En mä tiedä, mutta muistatko, kun mä sain sen suunnon joulun? Se uuden. Niin. Missä on? No se on varmaan matkalehdellä. Mä pelastin mun muuttomyyjäisistä 2 pinnaa ihan vaan silleen. Otin jotku ja eikö se ole silleen, että 7 ensimmäistä kierrettä niinku. Eiku 4. Koska tää on liian lyhyt tää pinna. Tää on noin 0.5 senttiä tosta, mistä se vanha on katkenut. Niinku siitä pidempi. Mut ite en oo. Niin kuin monenkaan asian suhteen näissä, niin en ole hirveän kranttu. Niin ei meillä ole tässäkään varaa nyt olla. Koska tää ainoa, se toinen on vielä lyhyempi. Ja sit jotkut sanoo, että pyörähuolto alkaa aina pesusta, niin... Mitähän noi on? Mä olet sä ollut haskipidät. Susi. Onks tää Susi? Ei, poronhoitoalue. Hän on Susi. Saanko me tätä nyt ilman työkalua, mutta siis vanha kunnon kikka, kun on tämmönen Schraderille tarkoitettu vanne, iso reikä, sit jostain syystä on vaan niinku presta sisureita, niin sit tää on tämmösel vihreällä teipillä laitettu umpeen tää, niinku et se niinku pienentää tavallaan ton reijän, ettei se sisuri mene rikki. Siis katoppa. Ehkä saattaa jopa olla, että toi se pinna on katkennut sen takia, kun näet, kun toi pää tulee tuolta ulos tuolta nibbelistä. Se on liian pitkä. Niin, että se on liian pitkä, se on työnnetty silleen, ettei ne kierteet, tai ettei se pinna ole enää tuo kierteellä. Eli meillä on niinku oikein kokoinen. Tää on jotain hometta. Tuossa aiemmin kun Taija sensuroi, mutta tätä sä et voi sensuroida. Sitten mä kysyin, että miksi mä teen tämän? Mä teen tämän sen takia, koska mä vastaan pyöräasioista ja hän vastaa sisustuksesta.
hyvä, että on tietyt roolit perheessä. Perinteiset roolit. Meidän perhe. Nää vanhat on suoria pinnoja. Tää on ohennettu pinna. Nää vanhat on metallivärisiä. Mitä tää on? Musta. No. Sit nää niblat on metallivärisiä. Entäs tää? Onks pinkki? Eikö violetti? Ja sit nuo kierteet näkyy tuolta vähän. Ei tää nyt voisi niinku paljon sen huonompi olla kuin mitä tää oli. Ei tää varmaan ikuinen oo, mutta ei tää muutenkaan varmaan ikuinen. Jos joku tietää, niin minä vuonna näitä Ditchwitchejä on niinku oikeesti käytetty? 90-luvun. Ei. Se oli joke. Sitten me suoristetaan tää johonkin toleranssiin. Ja tässä oli joku teippi ja mulla oli noita VAN-nauhoja vaikka kuinka paljon. Arvaa mitä kävi muuttomyyjäisissä. Myit kaiken. Jep. Ei kun itse asiassa en mä myynyt yhtään, vaan ne meni sit sinne bajalle. Kaikki meni, paitsi kaksi pinnaa. Jos tiesit, miten huonossa kunnossa tää pyörä on. No joo, mutta ne oli muuttomyyjäiset. Nelikanttikeskiö. Mulla olisi yhdet siis tavallaan kunnon kammet tuolla myös, mutta ei ole keskiöä niihin ja sitten semmosia XTR joihinkin ihme rattaisiin. Niihin on niin vaikea löytää sopivaa ratasta, että noi on nyt tossa tolleen. Mä en tiedä, onko se niinku joku maantie vai retroilijoiden vai onko singula fiksi pellejä juttu, mut jotkut on silleen, että nelikanttikeski on niinku hyvä. Keskiö on hyvä ja se ainoa oikee. Miten se nyt ite muotoilis? Aivan... Mä tykkään rasvaa noi rattaan ruuvit, koska noissa on väli silleen, että ne lähtee tosi huonosti irti. Mut sit jos ne on rasvattu, voideltu hyvin noi kierteet, niin sit se kitka täällä näiden kierteiden välissä on ehkä pienempi kuin se, mikä on siellä vastakappaleessa, niin sit ne lähtee niinku irti. Jos käy hyvä tuuri, eihän ne aina lähe. Tuurista on siellä aika niinku pyörähuollot ja laivat, niinku ne seilaa tuurilla. Muihin asioihin elämässä sit pystyy välillä vaikuttaa jonkun verran. Hillitysti. Siis jonkun verran. Kaaostahan tää on. Sitten yksi mikä tässä vielä oli tässä pyörässä, niin toi satula valuu. Välillä tää auttaa, mutta joskus se on vaan silleen, että en mä tiedä voiko nää pikalinkut tai pannat, satulan pannat olla niin kuin tosi huonoja vaan joskus. Kun pikalinkussakin on silleen, että missä kohtaa se on kireemmillään. Välillä tuntuu, että kun se linkun laittaa loppuun, niin se vähän niin kuin löystyy. Että onko se silleen, että se on kireemmillään siinä jossain niin kuin välikohdassa, mutta sit välillä on vaan toleranssit semmoset, että ei niin kuin jaksa puristaa tää laite. Mut siis tää nyt puristaa aika hyvin. Mutta joskus auttaa, kun purkaa nää koko pikalinkkuhässäkät. Ainakin mulla oli Foxin 36 aikoinaan, missä oli 20 millinen akseli ja sitten semmoset pikalinkkuhässäkät siinä. Niin siinä auttoi se, että purki sen koko pikalinku ja putsas välistä. Tääkin pitää tuommoista ääntä, niin se saattaa olla likainen. Ja yleensä näissä on sit jotkut systeemit vielä, että nää saa purettua. Tässä on tämmönen lukitusjuttu, pienen kuusiokolo juttu, minkä saa tästä auki ja sitten sen jälkeen utopiassa tämän hapettuneen jutun saisi tästä ilman voimakeinoa irti. Papukaijapihdit eipä oo voimakeino. Niinku tän kun saa täällä tulos. Putsaa nää kaikki välit. Mä en tiedä, onko se varmaan silleen, että jos tänne laittaa öljyä väliin, niin sit se taas kerää möhnää enemmän. Mä en tiedä, kannattaako sitä tehdä. Putsata kannattaa aina. Tää on niinku kulunut toiselta puolelta enemmän, että jos tän laittais
laittaa sit vielä toisinpäin, niin ehkä se sit pitäis tai sit se ei pidä. Mut ainahan sitä voi säätää. Se on vähän niinku hissitolppa. Semmonen automaattinen, yhdensuuntainen hissitolppa, mikä on kyllä kätevä. Satula pitää vielä säätää ja sit ton etupään mä huolan niin, että mä pyyhin pölyt näistä liukuputkista, kukaan ei huomaa mitään, ja sit laitan renkaaseen ilmaa. Se on siinä. Helppoa ja hauskaa, eikä mennyt kuin tunti taas tämmöseen lähtövalmisteluun. Ja sit oma pyörä vielä ajokuntoon. Mut eiks näitäkin paljon enemmän maastopyörältä nyt, kun on pieni eturatas? Näyttää. Mähän en oo nyt itse ajanut maastopyörällä niinku polkuu niinku tosi pitkä aika. Koskahan mä en varmaan ajanut sen jälkeen, kun me oltiin tammikuussa pohjoisessa, niin mitään polun tyyppistäkään. Jos nyt jollekin on vielä epäselvää, että minkä takia, niin suurimmaksi osaksi ton ranteen takia. Ja siinä on semmonen ärsyttävä rasitusvamma luussa ja magneetti kuvattiin 2 kertaa joskus ja nyt se pitäis taas. Miten tää on näin raskasta? No ylämäkeä ja ylämäkeä, mut miksei se oo sulle raskasta? Ja sit se pitäis kuvaa uusiksi. Siis joku hito luupehmentymä, joku tommonen. Pitäis kuvaa uusiksi sit joskus tossa syssymmällä ja kattoo sit, mut ei se nyt oo ainakaan niinku millään tavalla paremman tuntunen ollu. Vaikka omasta mielestä koettanut nyt niitä juttuja välttää, missä se rasittuu. Mut just tommonen pyörän ruuvaaminenkin ja tietyissä asennoissa muuttohommat, niinku tavaroiden nostelu, niin kyllähän se siinäkin tuntuu. Mut sit tää on nyt niinku sen verran ehkä easy. On mul täskin kyllä painoa on. On vähän käsillä, mut katsotaan miten tää nyt menee. Pitäis olla kapeampi ja korkeampi tanko. Moi moi. Ja Fatbyg. Se pitäis olla ehdottomasti. Ait sä homman Fatbygin? Montas pyörää meillä on nyt? 5. Täällä. Helsinkiin jäi joku 3. Ja joku kysy jossain Instagramissa, että tuleeks video muuttospektaakkeli. Sori. Ei tuu. Spektaakkeli ilman video. Eipä oo muistanut, miten rypyttävää on niin kuin ajaa jäykkäperä. Rypyttävää. Täskään sulle homma täpäri. Ois kiva ainakin rakentaa joku pyörä. Ai. Joku pyörä. Kohta pääsee tykittämään alamäkeä. Fuck. Joku pysähtyy eessäni. Ei mitään. Että kun joku pysähtyy edessä, niin sit tulee ihmeellistä ohjelmaa ja muutenkin näköjään tulee ohjelmaa, kun ei osaa enää ajaa. Niin kuin what the hell? What the hell? Aivan piha koko touhusta. Vanha sanonta. Vauhti korjaa virheet. Alkaa maistuu veri suussa. No niin raskasta. Haluan tuossa just miettiä, että unikohan noit takapalat tossa pyörässä vähän lasittuneet. Mut ei se mitään, etupäällähän sitä jarrutetaan. Se on jännä homma, kun niinku, musta ei oo hirveesti tuntunut niinku suurimmaksi, koska mä kaipaan maastopyöräilyä. Mut nyt kun pääsee vähän semmoseen vauhdikkaampaa kohtaan, niin sit tulee kyllä semmonen, että onpa tää hauskaa.
tai kun tavallaan sen kävi sen keskustelun silloin jo itsensä kanssa silloin viime syksyn. Onks toi hyppyri hei? Onks jotkut paikalliset rakentanut tähän hyndän? Check it out! Aika pehmeä. Bitkos. Mitä hitsi, tämähän on hauska harrastus tää maastopyöräily. What is this? Joo, ehkä me mennään tota tietä pitkin. Jos tää on tämmöstä pehmeetä. Mut kun tää on ärsyttävä, kun tuo kartta näyttää kaikki nää. Siis pitää ostaa se kesäreitti. Mut siis Google Maps. Google Maps. Eikö näytä sitä talvireittiä? Google Maps vai? Ei kai se tunnista mitään. Ajattele miten hyvin tarjoilee, vaikka ei edes suunta ole tarjoilemassa. Niin toi on sit sitä talvireittiä, mitä Ahventietä. Niin. Eiku mitä se nyt on. Mut toihan näyttää tuolta taas ihan... Et oisko se Ylläksen kesäreittikartta niinku järkevä olla? Ehkä. Tässä nyt kartalle ei näy mitään jälkeä tässä. Mut tämähän on hyvä polku. Tässä on joku autotien, tai siis ajoradan merkki. Mut meidän nyt kannattaa varmaan mennä niinku sinne ja sit kääntyy sitä. Sieltä pääsee Navetta Galtsuun. Navetta gallerialle pääsee täältä jostain. No, tässä on nyt Y-haara. Ja mun mielestä toi, mikä menee vasemmalle, niin se menee suoraan Kukakselle. Ehkä. Ja sitten, kun mun mielestä meidän ei tarvi mennä sitten Kotamajalle asti, että... Vai tänne? Kumpaan sä haluaisit mennä? No mä halusin mennä tätä. Ai mä luulen, että sä haluaisit mennä tätä, kun tää menee suoraan. Niin, mut mä ajattelin, että menee sitä S-sää ylös, että suoraan vasta. Eikö S-sää kyllä tulla alas? Joo. Mut siinä ei saa sit lukkojarrutella. Tai siis ei nyt lukkojarrutella, mut ruotii. Mä en mennä ruotii, kun mä jarrutan. Niin, mut minä. Mitä huolta? Suhu mulla on kovempi luotto kuin itteeni. Siis me ollaan nyt matkalla tonne Kukastunturin toppiin, jos ei se jotenkin tullut selväksi noista epämääräisistä pölinöistä. Juuso on kasannut tän pyörän, vaihtanut Giantista osat tähän, koska tää oli lainassa siellä ja tehnyt semmosen ärsyttävän jekun, että laittanut tuon etujarrun kitisemään. Polkee mäkeä, niin... Kuulostaa siltä, että on joku keinuu ärsyttävästi tossa vieressä jossain pihakeinussa. Ja sit kun se kaikuu tää vähän, niin mä keskitin sen etusatulan. Sit taija jatko matkaa, koska oli vähän raskasta ja ei ollut järkevää pysähtyä. Onko se nyt jo tyli topis? Tässä oli muutenkin puhetta ylämäen filosofiasta. Yleensä eteläs ylämäis tottuu semmoiseen, että se on siinä se mäki ja sit pshu, niin se on loppu. Mut sit isommissa mäissä, niin sun pitää vaan olla siinä ylämäessä. 10 minuuttia, 20 minuuttia, mitä tahansa. Sitä ei voi ajatella niin, että se on niinku ohi. Tai että se on kohta ohi, kun sun pitää vaan olla siinä. Miten menee? Vaihtelu on kesken. Niin. Pitää laittaa lisää rahaa kiinni. Aika kaunista. Tää on nyt eka tunturihetki itelle tällä reissulla, kun me ollaan paikallisia. Tänäänhän oli aika tuulinen päivä. Vai oliko? Eikö se oli eilen. Mut nyt on aivan tyyntä. Mut ei oo kuuma. Kello on itse asiassa jo 8.
illalla. Turreja ei ole hirveästi näkynyt. Muutama ihminen tullut vastaan. Mut se on varmaan menee siihen täällä, että paikallisena, että tulee ulkoiltua enemmän sit iltaisin, kun on rauhallisempaa. Jos se nyt vielä menee siihen, että on töissäkin päivät. Niin nyt jos me laskettais tää sama, niin me päästään samoilla vauheilla suunnilleen kylille. Mutta onhan toikin viettävää kai alamäkeä koko höskä. Tiedätkö mikä tää pitää ottaa? Jep. Mulla on tällainen projekti. Mä otan joka päivä yhden filmikuvan, kun löytyi filmikameroit tuolla muutoyhteydessä. No, ei oo hyvä. Anteeks, saaks pyytää ihan sellaista turistipalvelusta? Niinku ennen vanhaa. Kiitos. Downhill, crazy bombing. Nytkö se etujarru taas laahaa? Vai laahaaks kaikkea? Onks tuo vapaarattaa ääni? ABS toimii. ABS:llä siis tarkoitan sitä, että ei tee lukkojarrutuksia. Meidän alkuperäinen suunnitelma oli varmaan sellainen, että mun viestintä oli jotenkin outo, että ei ollut alkuperäistä suunnitelmaa. Mut sit me käytiin vähän pyöräilemässä ja siis syömää, siis tarkoitus oli mennä uimaan ja syömään. Sit tuo kesänkin kukaksen reitti olikin niin pitkä, että kello on jo yli 9. Eli me ei niinku keretä syömään sinne, minne me oltais haluttu menee. Sit oli niinku toinen vaihtoehto syömiselle oli ja on, mutta sitten tajuttiin, kun Taijakin ton mun viestinnän takia se vaihtoi eri pienempää reppua, kun ajattelin, ettei tarvi niin paljon kamaa mukaan, niin sitten ei ole maskeja mukaan, koska mäkin unohin. Niin katsotaan nyt sit, jos joku terassilta vaikka hakisi meille safkat tai jotain. Ja sit tuolla on tuo järvi, sinne ainakin pääsee. Jos tavoitteet oli se käydä syömässä ja uimassa, niin aika huonolla prosentilla onnistunut. Mitä? 50. No joo, mutta eikö niinku, siis 50 on aika huono onnistumisprosentti. Joo, toki meidän pitäisi syödä pizzaa. Niin, eli niinku syötiin, mutta ei pizzaa, eli ehkä 25. Onnistumisprosentti. Me oltiin niin myöhään tuo kylillä, että selvä pyy. Ei ollut enää keittiö auki. Juomatarjoulu oli auki ja sitten me mentiin grillille. Sieltä sai ruokaa kyllä, mutta sieltä ei saanut kaljaa. Ja sitten kun me odotettiin siinä niin pitkään, tänähän oli niinku siis kun mä olin ilman paitaa siinä videossa, joo, se on tosi nolo ja kaikkea, mutta mä ajattelin, että en mä niinku ala esittää. Tänään oli tosi lämmin päivä, niinku päivälle, että piti olla ilman paitaa, koska oli kuuma. Ja sit nyt niinku alkoi tulee viileä ja sit noit ötököit pyörisi jaloissa. Niit semmosia pieniä sääksiä, jotain sääskiä, jotain. No niin, mut eiks mäkäräiset hän on niinku sääskiä. Luulisin. No mut kuitenkin semmosia pyöri siinä ja kaikkea ja saatiin syötyä, mut sit ei ollut enää semmonen niinku uima fiilis, koska oli tullut viileä. Niinku silleen oli onnistunut juttu, kun mä tosta Aijalle äsken sanoin, että ollaanko me nyt 3 yötä nukuttu täällä? Ollaan. Niin mä kävin eilen ottaa sen toisen koronarokotteen. Toissapäivänä kävin ottaa toisen koronarokotteen, niin sit mulle eilen tuli vähän semmonen vilustunut olo ja sit piti mennä sänkyyn vähäksi aikaa päivällä ja muuta, sit ollut tätä muuttohässäkkää niin kuin eilen koko päivä sisällä ja tälleen. Mut sit niinku nyt tuli ekaa kertaa semmonen, että alkaa jotenkin tuntuu semmoselta konkreettiselta tää muuttohomma, että me niinku nyt me asutaan täällä ja me ollaan varmaan haluttu muuttaa tänne sen takia, että ei oo niinku että niinku se semmonen kuin arkinormaali elämä olisi vähän erilaista. Mä luulen, että se on se juttu tässä.
että pääsee tekemään semmosia kaikkia kivoja asioita, niin nyt tuntui siltä, että oli, niin kuin, pääsi tekemään kaikkia kivoja asioita. Ja tuolla oli poro. Tultiin kotiin, niin sitten tuolla oli vaan poro tien varressa ja semmoista. Semmoista. Ei mulla muuta. Mä katsoo kiipeily. Olympialaisiin. Taijakin on kello on puoli. Sä oot yleensä niinku nukkumassa puoli 11. Nyt on kesäloma. Niin. Ja viikonloppu. Heippa. En mä saa. Meidän perheessä on arvostetaan perinteitä. Joo. Taija, mennäänkö me pyöriluimaan?